Sinä toiseen potenssiin, useimmat ihmiset toimivat ajatusmallin pohjalta, joka olettaa menestyksen tulevan askel kerrallaan. Ääneen lausumaton mutta suosittu käsitys on, että meidän on edettävä järjestelmällisesti nykyiseltä saavutustasoltamme seuraavalle. Sitten ajatellaan, että tuolta tasolta voimme alkaa työskennellä kohti seuraavan korkeamman tason saavuttamista sarjassa. Asteittaista edistystä. Tämä on valitettava väärinkäsitys, ja se heijastuu selvästi ihmisten toimintatavoissa. He kulkevat päivästä toiseen pyrkien tekemään vähittäisiä parannuksia suorituskyvyssään. Se on melko rutiininomaista. Se on perinteisen kasvun polku. Mutta elämäsi ei yksinkertaisesti aina tarvitse toimia sillä tavalla. Eteneminen mitatulla tahdilla, askel askeleelta nykyiseltä tasoltasi hieman parempaan, tuntuu yleensä helpommalta, luonnollisemmalta ja jopa turvallisemmalta. Mutta tietyillä elämäsi osa-alueilla voit yhtä helposti ajatella tasojen ylittämistä. Voit siirtyä nykyiseltä saavutustasoltasi useita askelmia korkeammalle tasolle, suoraan. Teet kvanttihypyn. Tulet sinä toiseen potenssiin. Sen sijaan, että hyväksyisit nykyiset olosuhteet tai olisit tyytyväinen asteittaiseen parannukseen, tavoittelet läpimurtoa. Sinä toiseen potenssiin tarkoittaa räjähdysmäistä hyppyä henkilökohtaisessa suorituskyvyssäsi, joka vie sinut paljon seuraavan loogisen askeleen yli. Se on kaava häikäiseville edistysaskelille saavutuksissasi ja unelmiesi toteuttamisessa. Konsepti on eksponentiaalisia voittoja pikemminkin kuin asteittaista edistystä. Voisit verrata sitä kertolaskuun, ei yhteenlaskuun, se tarkoittaa geometrista etenemistä tehokkuudessasi. Se on jännittävää sekä provokatiivista, mutta vielä parempaakin. Muista, kvanttihypyt voivat tulla ilman ilmeistä ponnistelua. Nämä ovat suuren nopeuden siirtoja, jotka kuljettavat sinut dramaattisesti korkeammille suoritustasoille ilman aikaa vievää taistelua. Kvanttihypyt tuntuvat rikkovan tervettä järkeä täydellisesti. Ajatus siirtymisestä korkeammalle radalle ja useiden askelmien ohittamisesta saavutusten tikapuilla kuulostaa kaukaa haetulta, jopa järjenvastaiselta. Jälkikäteen kvanttihypyt saatetaan nähdä käytännöllisinä, järkevinä, jopa ilmeisinä siirtoina, mutta tyypillisesti ne eivät näytä ilmeisiltä liikkeeltä sillä hetkellä. Yleensä on vasta jälkikäteen, että havaitset niiden kätketyn logiikan ja eleganssin. Kvanttihypyt eivät ole monimutkaisia tai mutkikkaita liikkeitä. Ne ovat usein yksinkertaisia, energiatehokkaita ja aikaa säästäviä. Sinä toiseen potenssiin, kvanttihypyn strategia, voi toimittaa ne erityiset unelmat ja tavoitteet, joiden tunnet vaistomaisesti kuuluvan sinulle. Mutta läpimurto vaatii radikaalia eroa joistakin tavoistasi. Bryce Pritchett.